jaa, tervetuloa Roits Vlogsiin tänään pikkusta vlogiin tynkää. Semmosta perus paska. Mä haluan vaan katsoa, mitä tää GoPro kuvaa nyt, kun vihdoinkin ulkona on valosaa. Joten mennäänpä pihalla käymään. Tommosen verenpainemittari osti, niin meni ihan bimmäks, kun laitoin kättäkin. Elikkä ei verenpaineita tälläkään videolla. No niin, vihdoinkin täällä ulkona. Joo, pitäisi tehdä myös Q&A-video. Tälle videolle voisi kaikki heittää sinne muutamat kommentit, niin päästään sitten vastailemaan vähän kysymyksiin. Joten sinunkin kommenttisi voi esiintyä seuraavalla Q&A-videolla. Pistä kommenttia, baby boy. Jaha, mihinkäs sitä sitten? Johonkin kauppaa vissi. Nyt kun ollaan autossa, niin puhutaanpa hiukka Tesloista, koska meikäläinen on jäänyt Tesla-koukkuun. Todellakaan ei ole varaa ostaa mitään Tesloja, mutta hyvin mielenkiintoista on tutkia tämmöstä sähköautotouhua. Ois kyllä kätevä. Töpsyli vaan yöksi seinään, kun menee nukkuun ja aamulla saa taas ajaa semmosen 500 kilometriä. Ei kovin useasti tuu nimittäin ajettua mitään 500 kilometriä päivässä. Tässä ainakin meikäläisen tarpeisiin erittäin hyvin. En sitten yhtään tiedä paljon tommonen Teslan korjaus maksaa sitten, jos siinä menisi jotakin niin sanotusti vituilleen. Mutta olisiko kuinka halpaa lystiä sitten se? Se on nimittäin aika tehokas pelikin vissi. Kaiken maailman supertietokone. Supertietokone. Joo. Käväisenpä tuossa Lidlissä pikaisesti. Hei, tulen kohta takaisin. Perkelee, unohdin ostaa maitoa, saatana. Osti jotain tämmösiä ihme pihvisipsiä. Saa nähdä. Miltä ne sitten maistaa? Liikettä ihmiset, liikettä! Mihinkäs me jäät? Johonkin Tesla-paskaan. En tiedä. Itteä vaan jotenkin niinku, ehkä niinku jotenkin kiinnostaa noin Teslat. Mutta on ne vielä niin kalliita, että ei oo ihan tavallisen tallan ja rahapussille tarkoitettu. Tulihan siitä joku niinku halvempikin versio, mutta sekin taisi olla joku 40 tonnia se hinta, niin juu. Kaikki, jotka seuraa Snapissa, niin mä oon puhunut sarjoittaisesta päänsärystä. Mulla oli justiin tossa vähän aikaa sitten, niin yksi kuukausi kesti. Särki joka ikinen päivä päätä. Ja se on semmoista todella, todella voimakasta päänsärkyä. Jouduin vetämään törkeänä särkylääkkeitä, mutta ei niistä niinku ollut minkäännäköistä apua. Nyt on ollut semmoisen toisen kuukauden tässä. Niin ettei oo särkenyt, ei niinku ollenkaan. Mutta hyvä niin, koska teki oikeasti mieli oikeasti repiä pää irti ja heittää roskapeli. Mikäs vitu Viperi siellä on? Ja vaan vetelee saatana korvetella. Täällä Äänekoskelle niin tämä on aivan järkyttävä tämä tiehomma. Tää on niinku todella tyhmästi suunniteltu, että kun tuohon tuli tommonen iso tie, tommonen uusi, semmonen isompi raskaammille niinku rekoille ja tälleen. Niin se on rakennettu silleen, että se tie vie suoraan ohi koko Äänekoskesta. Niin ei mitään järkeä. Ei kukaan tuu kohta enää tänne Äänekoskelle, mutta en kyllä suosittelekaan. Ei täällä ole yhtään mitään. Tänne pitää monen liikenneympyrän kautta tulla erikseen, jos haluaa tonne keskustaan, joka on niinku omasta mielestä todella tyhmä ratkaisu. Todellinen möhlinki. Täytyy sanoa, että niinku ärsyttää aivan suunnattomasti pyöriä näissä liikenneympyröissä täällä. En niinku voi käsittää mikä järki. Aivan jäätävää paskaa. Taas kerran olemme täällä liikenneympyrössä. Mutta kai tää tästä, kun tähän vaan tottuu. Sitä on tottunut, että pääs vaan suoraan menemään aina mihin halus. Nyt pitää vaan vähän vaikeammin tietenkin nämä asiat sitten kulkea, mutta mennään näin. Jälleen kerran lähdemme käymään kylässä. Jaha, 50 rajoitus ja taas uusi tieto. Miten täällä pitää kohta enää ajaa?
Pokemonin videoita jotkut kysyy, että teet Pokemonia pitkästä aikaa, niin mä en oo pelannut oikeastaan niitten... Teinkö mä joskus alussa ihan pari Pokemonin videota? En oo pelannut Pokemonia. Olen tippunut valitettavasti kärryltä jo ajat sitten. Edelleenkin jollain 26 levelillä. Sitten on tullut käveltyä lenkkejä. Semmosia 10 kilometrin lenkkejä snappilla. Sitten tietää jälleen kerran. Silloin tällä aina semmosia 10 kilsan pörähyksiä. Nyt on ollut pieni tauko, mutta kohta taas lenkille. Veikkaisin joko yli huomenna tai huomenna. Aattelin, että olisin tilannut semmosen hienon oikein semmosen joku cyclocrossi, semmosen maantiehybridi, mikä se nyt on. Polkupyörä, semmonen kunnon pyörä. Sitten aloin tutkia kaikkia mahdollisia videoita, mitä YouTubesta vaan löytyi, niin en mä tiedä. Jos se menee paskaksi, niin minä en todellakaan tiedä, osaanko mä itse sitä huoltaa. Ja kuinka kallista se huoltaminen on. Se on kuitenkin aika lailla semmonen parempi pyörä. Mutta oon kyllä harkinnut, että ostan jonkunlaisen pyörän, kun oma pyörä on siinä, tuu ovesta ulos, niin siinä se nojaa seinään ja molemmat renkaat on ihan tyhjänä. Ja se on muutenkin niin ruosteessa ja se on niin, kuin niin vaivalloinen polkee ylämäkeä, että ei juma. En lähde semmosella kyllä ajele. Suomi voitti MM-kultaa. Ai että, se oli kyllä hieno homma. Ja Möröstä tuli jättipuheenaihe ja mitä kaikkea tässä nyt on tapahtunut. Alkaa olemaan vähän niinku liikaa ja mörkyä joka puolella, niin joka ikisessä tuutissa sitä saatanan mörkyä. Jopa minuunkin kanavalla sitä mörkyä. Miten voi olla? Vaikka ei siinä. Ihan ansaittu hypetys. Nyt on muuten lehmiä peltoa täynnä ja kaikki on sonnia ja mitä tuolla oli. Onko mä näin mukavasti niinku... Näin se näkää, kun ajat rajoitusta mukaan, niin siellä on Matti meikäläiset juoksemassa ohi, kun on niin kiire. Traktori tulee vastaan, miten minä tästä selviydyn tämmöisellä pienellä hiekkatiellä. Kamerakin tärisee niin perkeleesti. Täällähän lanataan tiet. Sotana lähti renkaatiin. I'm mean a superhero lover, I Suppailaa. Aika tiiä, tehdään makutesti tässä kun nyt aikaa. Eli tämmönen sipsipussi. Deep Rift Grilled Steak Style. On semmonen ihmeellinen grillimauste. Tämän näköistä settiä. Ihan perus. Aika isot uraat. Ois hyvä varmaan dippaukseen. Kuten näette, niin ei oo hirveän paksuja. Jotenkin niinku mielekkäitä syyä. Semmonen perus, tiettikö, grillisipsi. Aika jännä oikeastaan. Tulee semmonen, siis tää kuva kuvastaa tosi hyvin. Tämmönen grillausfiilis tässä. Uskomatonta, mutta nää maistuu oikeesti jälki grillipihville. Joo, sieltä Lidlistä tosiaan osti äsken ja oli jotain vähän yli euro. Tosi jotenkin semmosia aromisia nää sipsit ja grillimauste on vahvasti läsnä. Saattaa sieltä pieniä määriä gluteenia, maitoa, soijaa ja selleriä. Melkoiset setit. Peukalo ylös. Maku oli sen verran erikoinen toi grillipihvisysteemi, että 3/5. Sitten hypätään backflippi. Kuinka moni uskoo, että pystyn tekemään? Katsokaa tätä. Yksitoista jo illalla, mutta tulipahan käyty.
Mua ärsyttää tosi paljon, koska mun kebabrulla videon audioraita, niin se on pussun. Joten mun pitäisi tehdä uudestaan kebabrullia. Mä voisin periaatteessa tehdä jotain niin kuin aurarullaakin, mutta kaikki ei tykkää sitä aurajuustosta, niin ne voisit jättää sen aurajuuston pois. Periaatteessa tehdä uudestaan se kebabrulla video kokonaan. Joku mättö pitäisi kyllä tehdä. En tiedä mikä. Joku semmonen mättö, kunnon mättö. Toi mörköhodari oli vähän semmonen pikkumättö, mutta siis semmosen kunnon mätön mä haluan vielä tehdä. Ja jos ei tuu, niin viimeistään sitten kun 30 000 tilaajaa tulee täyteen, niin sitten tulee ainakin niin aivan jumalaton setti. Jees, eikä tässä. Mä ajelen kotia ja siirren tiedostot koneelle ja aikani kuluks niitä räpeltelen sitten ja sitten kun on valmista, niin tämä video on ilmeisestikin YouTubessa. Ei saa nauraa meikäläisen takaprivolttitaudin taidoille. Se oli jo niin lähellä. Mä en oo heittänyt takaprivolttia varmaan johonkin 10 vuoteen. Kieltämättä on vähän tullut elopainoa, niin ei enää niin ketterästi ota aireja niin sanotusti. Mutta eikä siinä. Laihuttamallahan se läski lähtee. Jossakin vaiheessa voisi tulla vaikka ehkä laihutu. No ei nyt sentään. Ei todellakaan. Ei todellakaan. Tämä ei ole mikään urheilukanava. Eikä tämä ole mikään helvetin dieettikanava. Eikä terveyskanava. Tämä on vittu Roitsu Vlogs. Rasvakeisareiden kuningas täällä rattien takana pyörii ja syö kebabrullaa ja käy välillä vähän grillillä ja voisi muuten tehdä semmosen grillin testausvideon. Tai niinku voisin alkaa tekemään semmosista erilaisista pizzerioista. Testata kaikkia mättöjä sieltä. Mutta metsi jatkaa nyt matkaa kotiin ja eikä tässä muuta ihmeellisempää. Rotsfuks kiittää ja kuittaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.